Hyvä seminaariväki, tervetuloa tämän Terveysos-seminaarin tapahtuman viimeiseen plenum-seminaariin. Kysymyksenä on, onko toimeen tartuttu? Sote-uudistusta tänään ja eilen mietitty vaikka miltä kannalta. Ja nyt on aika vetää yhteen, miltä tämä nyt näyttää. Mitä tästä on tulossa? Tuleeko täydellinen? Vai jääkö vielä jotain ehkä parannettavaakin? Ja mitä parannettavaa? Pyydän keskusteluun osallistujia tänne lavalle. Minun nimeni on Pekka Rissanen, olen Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen arviointijohtaja. Ja tehtävieni vuoksi tulen kyllä katselemaan tätä sote-maailmaa hyvinkin tarkasti. Maakuntien toimintaa siinä, mutta nyt on myös muita näkökulmia. Pyydän lavalle professori Ari Palomäen, joka on akuuttilääketieteen asiantuntija, tulosalueen johtaja Kanta-Hämeen keskussairaalasta. Ja hänen, niin kuin näette tuosta, niin hänen missionsa on se, että ihmiset eläisivät pitempään, tai ei kun etteivät kuolisi niin helposti, ja se on tärkeä missio. Toinen alun pitäen paikalle kutsuttu panelisti Sirkka-Liisa Anttila on jättänyt meille pahoittelunsa sen vuoksi, että häntä on kielletty osallistumasta tähän tilaisuuteen, ja nyt voitte miettiä, että miksi. Syy on se, että eduskunnassa on hallituksen luottamuslauseäänestys, ja tietenkään ei ehkä sovi hallituspuolueen kansanedustajan olla poissa tuollaisesta äänestyksestä. Ja näin ollen hän ei tänään päässyt paikalle, mutta lähettää kyllä lämpimät terveisensä ja sanoo, että olisi mielellään ollut täällä. Tämä olisi ollut todella hänen kannaltaan tärkeä paikka. Mutta me ollaan saatu puhumaan tänne, tai panelistiksi tänne, lääketieteen tohtori, terveydenhuollon asiantuntija ja terveyspolitiikan asiantuntija Lauri Vuorenkoski. Tervetuloa, Lauri. Ari on ilmoittanut, että hän harrastaa musiikkia. Ja nyt täällä toinenkin hämeenlinnalainen paikalla, joka harrastaa musiikkia, Matti Johannes Koivun lisäksi, mutta sulta ei pyydetä nyt erikseen mitään musiikkiesitystä. Sen sijaan Lauri on ilmoittanut, että jos hän ei olisi täällä, niin hän olisi mökillä ja harrastaisi siellä mökkeilyä, mitä kaikkea se sisältääkään. Mennään asiaan. Mä istuudun sinne teidän seuraksi. Ja taustalle tulee kysymyksiä, ja säännöt on seuraavat. Mä pyydän panelisteilta kommentteja näihin kahteen kysymykseen, jotka tässä on vuorotellen, niin että ensimmäiseen kysymykseen molemmat ensin ja toiseen kysymykseen molemmat ensin, ja sen jälkeen yleisöllä on vapaa sana. Ja valmistautukaa esittämään kysymyksiä joko niin, että nostatte käden ja minä yritän täältä nähdä sitten, että nyt tuolla on käsi pystyssä ja sitten teille toimitetaan mikrofonia, tai niin, että lähetätte tällaiseen välineeseen Twitterillä tai jollain muulla sellaisella tavalla viestejä ja mä sitten luen niitä täältä. Käykö tämmöiset säännöt? Yes. Mites yleisölle? Hyvä homma, mennään eteenpäin. Ja ensimmäinen kysymys on, miltä tämä valtavan suuri muutos näyttää yhtäältä terveyspolitiikan asiantuntijan näkökulmasta ja sitten operatiivisesta toiminnasta vastaava ylilääkärin näkökulmasta. Aloitetaanko Lauri sinusta? Joo, kiitos. Kyllä, jos yhteen sanaan niin kuin pitäisi tiivistää, niin mä sanoisin, että mielenkiintoiselta tai erittäin mielenkiintoista
tulevaisuus näyttää kyllä varmasti niin kuin ensi vuosikymmen tulee olemaan semmoinen iso muutosten vuosikymmen sosiaali- ja terveydenhuollossa. Voisi jopa sanoa niin kuin riippumatta tästä meidän tämän hetken hallintouudistusprosessista. Meillä on muitakin tämmöisiä isoja megatrendejä, jotka tulee muuttamaan sitä, miten me tehdään asioita, niin kuin digitalisaatio ja potilaan roolin vahvistuminen, potilaan roolin muuttuminen, esimerkiksi EU-integraatio, jotka voivat olla niin kuin muutostrendejä, joilla on paljon niin kuin isompikin vaikutus kenties ensi vuosikymmenellä kuin mitä sote-uudistuksella tai tällä hallinnon uudistamisella. Ja varmasti on niin, että joudutaan kyllä niin kuin vähän totuttelemaan uudenlaisiin kuvioihin ensi vuosikymmenen aikana, joka ei aina tietysti ole helppoa. Mutta toivotaan, että ne muutokset, mitä on tulossa, on hallittuja. No niin, Ari, ole. Jatketaan tästä. Mä näen, että tässä, mikäli sote-uudistus toteutuu siinä muodossa, kun nyt oletetaan, niin siinä tapahtuu paljon hyviä asioita ja sitten jonkun verran asioita, jotka myös mahdollisesti jäykistää järjestelmää. Palaan tuossa toisen kysymyksen yhteydessä niihin. Tässä alkuvaiheessa moni asia siinä aivan siirtymävaiheessa, niin siinä todennäköisesti ei tapahdu järisyttävän suuria asioita, mutta on mahdollista, että kun esimerkiksi valinnanvapaus alkaa toteutua täydellä teholla, niin hyvinkin yllättävän lyhyessä ajassa tulee sekavuutta, lisääntyvää palvelutarjontaa ja tarvetta irtisanomisiin. Eli tässä on varauduttava, että toisaalla löytyy työtä paljon enemmän paikoista, joita ei välttämättä tänä päivänä vielä ole olemassakaan, ja toisissa paikoissa, joissa on totuttu, että on tuttu ja turvallinen työpaikka, niin todetaan, että työ on siirtynyt osittain muualle. Ja sitä pelkäät, että työttömyyttä tulee siitä huolimatta, että suuri osa terveydenhuollon väestä on lähestymässä eläkeikää. Lähinnä tarkoitan sellaista tilannetta, että jos leikitään nyt, että on 7 hengen terveysasema, jossa on mä puhun 7 lääkäristä ja muutamasta hoitajasta ja sitten muutama todella superhyvä, jollaisia meillä on terveyskeskuksessa paljon. Sitten on 1 tai 2 normaalia ja sitten on muutama sellainen, jotka ikään kuin tulee siinä mukana. Jos nämä parhaat päättää perustaa oman sote-keskuksen muiden asiantuntijoiden kanssa, heillä on alueella jo sellainen maine, että ihmistä alkaa hakeutua heidän vastaanotoilleen. Mikä on se taho, joka päättää maksaa lähes tyhjin huvenneesta työstä sille lopulle porukalle palkkaa? Eli tässä voi tapahtua hyvin nopeita siirtymiä, ja siinä mielessä esimerkiksi justiin perusterveydenhuollossakin niin on hyvä hyvissä ajoin katsoa, että toiminta on hyvässä kunnossa. Auttaako siihen keskitetty ohjaus? Ei auta. Mutta sen verran, jos miettii, että miten esimerkiksi maakunnan alueella voidaan asioita tehdä, niin olisi hyvä, että olisi sellainen potilastietojärjestelmä, johon voi liittyä mukaan. Se lisäpalikoiden, lisäliittymien tekeminen, se on erittäin halpaa. Ja silloin potilastiedot esimerkiksi tässä tilanteessa löytyisivät yhteisestä potilastietojärjestelmästä. Kanta-arkisto ei pysty vastaamaan sillä tavalla niihin tarpeisiin, mitä hyvin toimiva potilastietojärjestelmä. Ja tällainen yhteistyö, jossa yhdistetään se niin kuin maakunnallinen toiminta ja sitten nämä jopa ehkä pienissäkin putiikeissa tarjottavat palvelut, niin se olisi kaikkein paras. Informaatio ja siihen pohjautuvat tietojärjestelmät olisi siinä se keino. Joo, mä uskon sinänsä, että tämä ICT-järjestelmän kehittyminen, keinoälyn tukeminen täällä Hämeenlinnassakin on terveyskeskuksen puolella tehty paljon töitä ja siitä on lähtenyt nyt sitten jo valtakunnallinenkin hanke liikkeelle. Mä oikeasti uskon, että sieltä tullaan saamaan paljon apuja, mutta ne on enemmän tällaisia ammatillisia apuja ja auttavat, että päästään nopeammin oikeaan diagnoosiin. Mutta sitten, miten se bisnespuoli hoidetaan? Kuntapuolella ei välttämättä opittu ajatelemaan sitä, että tämä täytyy ajatella myös bisnesmielessä.
Ja samalla lailla kuin sairaaloita tai yksityisiä lääkärikeskuksia, samalla lailla terveyskeskuksia on tarkoitus johtaa samalla lailla kuin mitä tahansa yritystä. Eli on timmissä kunnossa ja tehdään sitä, mitä on tarkoitus. No nyt kuitenkin tämän uudistuksen keskeinen tämmöinen governance, hallinnan muutos on se, että erittäin hajautetusta järjestelmästä siirrytään aika lailla keskitettyyn hallintaan. Miten valtiovallan olisi syytä tätä ohjata tai hallita? Mikä on se governancein tapa, mikä teidän mielestä tässä parhaiten toimisi, että saadaan ne tavoitteet aikaiseksi, joita uudistukselle on asetettu? Kumpi haluaa aloittaa? No mä voin vaikka aloittaa, niin sovittiin Jarin kanssa ennen tätä, että me ollaan eri mieltä asioista. Täytyy yrittää. Ehkä tässä voidaan päästä. Mä oon tämmöinen niin kuin kyllä vahvan valtion ohjauksen niin kuin uskovainen. Tai ajattelen, että se pitäisi ainakin olla tulevaisuudessa paljon vahvempaa kuin se tällä hetkellä on. No, minkälaista sen pitäisi olla, niin täällä niin kuin tänään esimerkiksi eilen puhuttu tästä hybridiohjauksesta, ehkä jotain sen tyyppistä. Itse mä korostaisin niin kuin ylipäätään terveydenhuollon ohjauksessa nyt näiden kahden päivän niin kuin perusteella tieto-ohjaamista, jonka mä niin kuin näkisin ehkä olevan vähän kahdenlainen asia. Ensinnäkin niin kuin tutkittuun tietoon perustuva ohjaaminen ja toisaalta sitten siitä järjestelmästä tuotetun järjestelmän arjesta tuotettuun tietoon perustuva ohjaaminen. Mutta kyllä mä niin kuin tämmöistä ainakin nykyistä niin kuin vahvempaan valtio-ohjaukseen uskon. Yksi tämmöinen esimerkki, mikä ehkä niin kuin ollut mulle sydäntä lähellä, on terveydenhuollon priorisointi. Ja mun mielestä niin kuin terveydenhuollon palveluvalikoiman määrittely pitäisi tapahtua kansallisella tasolla. Mitenkään muuten me ei niin kuin ihmisten yhdenvertaisuutta Suomessa voida taata. Yksi esimerkki tämmöistä, mikä pitäisi olla paljon vahvemmin valtion tasolla ohjattu. Koska mä sovittiin, että me ollaan kaikessa eri mieltä tässä, niin nyt mun täytyy sanoa, että olen samaa mieltä. Mutta mulla on vähän pitempi perspektiivi ajatella tätä siinä mielessä, että nyt se, mitä ollaan tekemässä, sen alkusysäys tapahtui 25 vuotta sitten, kun tehtiin valtionosuusuudistus. Siihen asti meillä oli äärimmäisen valtiojohtoinen järjestelmä, tämmöinen tyyliin Itä-Saksa, DDR, ja tehtiin 5-vuotissuunnitelmia, joista 4 vuotta ei toteutunut, mutta se ensimmäinen vuosi toteutui. Ministeriö määräsi, montako lääkärin virkaa voitiin perustaa mihinkin sairaalaan, ja tämä oli hyvin keskitytty ohjaus. 1200-luvulla Saksassa vaikutti filosofi Hegel. Hegelin dialektiikka varmaan kaikille jossain määrin tuttu kouluvuosilta. Ja siinä oli se, että on olemassa joku järjestelmä, teesi. Sille tulee vastavoima, joka on antiteesi, ja sitten näistä syntyy synteesi. Voidaan ajatella vanha kapitalistinen järjestelmä, sitten tuli sosialistiset ajatukset, ja varmaan moni Länsi-Euroopan maa muodostaa nykyään synteesin näistä ajatuksista. Nyt tässä, mitä meillä on tapahtunut 25 vuotta sitten, kun oli täysin valtiojohtoinen järjestelmä, jota kunnat toteuttivat, niin sitten muutettiin sillä, että kunnat saa elää kuin pellossa, eli valtion ohjaus lopetettiin täysin. Sitten todettiin, että okei, kyllä ne vanhat lääkintohallituksen määräykset soveltuvilta osin on sellaisia, että niitä saa käyttää. Ja vasta aivan viime vuosina valelääkärikohun jälkeen on enenevässä määrin tullut takaisin tätä valtion ohjaavaa roolia. Ja jos nämä pienet kunnat, 690 asukasta tai 2500 asukasta, jos nämä olisi ollut yksityisiä firmoja, niin minkään väärinen hallitus ei olisi antanut sydänsiirtojen, maksansiirtojen, synnytysten hoidon vastuuta näin pienille yrityksille. Ja ehdottomasti olisi ollut selkeä valtion ohjaus, valtion neuvonta, kuinka toimitaan. Meillä oli jonkunlainen harha silloin 90-luvun alussa, että kun kunnat toteuttaa tätä terveydenhuoltoa, niin jotenkin kunnissa on semmoinen ylimmäinen järki, joka voisi toteutua. Ja eihän se on samalla lailla sattumanvaraista kuin arpanopaheitto muutenkin. Eli en halua missään nimessä, nyt meillä on vaara, että meillä on teesi, antiteesi, ja mennään takaisin siihen teesisysteemiin. En halua sitä, mutta olen täysin Laurin kanssa samaa mieltä, että me tarvitaan enemmän valtionohjausta, mutta
ei takaisin Itä-Saksan systeemiin. Joo, suomalainen hallinnan malli on Gustav Vasan ajoista ollut sellaista aaltoliikettä, että välillä on keskitettyä ja välillä hajautettua. Ja nyt ollaan menossa tämän terveyden ja sosiaalihuollon osalta sinne keskitetympään suuntaan ja kokeiltua me sitä parikymmentä vuotta sitä hajautettua. Ja hauskaa oli siinä 25 vuotta sitten, että se terveydenhuoltojärjestelmän uudistus tapahtui ilman oikeastaan, että ajateltiin terveydenhuoltojärjestelmää, vaan ajateltiin ylipäätänsä vain valtionosuusjärjestelmää ja se tuli tapahtuneeksi siinä sivussa. Mutta nyt tätä suunnitellaan ihan oikeasti niin kuin substanssilähtöisesti. Täällä yleisöstä on, nyt on yleisöllä mahdollisuus esittää kommentteja tai kysymyksiä. Näihin kahden kysymyksen osalta muutamia on tänne tullut, mutta jos haluatte, niin nostakaapa kättä, pääsette ääneen. Nyt en näe yhtäkään kättä pystyssä. Tuossa keskellä. Okei, sori, nyt tuolla, joo. Mikrofoni on tulossa. Kiitos, Anja Eerola, Hammaslääkäriliiton varatoiminnanjohtaja. Mietin hetken, että nostanko kättä ylös vai en. En tiedä, onko kysymyksen nyt ihan suoraan noihin, mutta Ari Palomäki sai mut miettimään nyt sellaista asiaa, jos tässä viime aikoina on muun muassa KT-kuntatyönantajien kanssa aika laillakin istuttu ja puhuttu, että mitä käy henkilöstölle. Tässä on kyse noin 200 000 sote-ihmisen siirtymisestä uusien työnantajien palvelukseen ja nykyiset sopimukset on voimassa tuonne keväälle 2020 ja ensimmäinen liikkeenluovutus tapahtuu sitten siinä varmaan siinä vuoden vaihteessa, mutta sitten meille varmaan rupeaa aika nopealla aikavälillä niin tai aikataululla tulemaan erilaisia työnantajaorgaaneja sinne maakuntakonsernin sisälle, tulee osakeyhtiöitä ja sote-keskuksia, suunhoidon yksiköitä ja on nähtävissä, että yksittäisellä työntekijällä on useita työnantajia. Tehdään sitä samaa työtä, mutta voi olla useitakin työnantajia. Ja sitten toisaalta sitten tämä liikkeen luovutus niin on sanottu, että kaikki jatkuu työntekijöiden näkökulmasta niin kuin ennenkin. Että se liikkeen luovutus on semmoinen prosessi, mutta että sehän on vähän tämmöinen kuin yli yön sopimus ja sitten katsotaan, että ketkä siellä sitten vähän pitemmällä aikavälillä, että miten se tuotanto järjestetään. Nyt ehkä vähän tämmöinen sekava osin työmarkkinapuheenvuoro, mutta tarkoitus puhua niin kuin henkilöstönäkökulmasta, niin nyt molempien herrojen ajatuksia vielä haluaisin tästä kuulla. Jos mä aloitan ja mä jaan tämän huolen, mitä ilmiselvästi itsekin tässä toit esille. Eli se sopimus on pakko olla tyyliin yön yli sopimus ja sitten se maakunnan tehtävien järjestäminen ja järjestyminen ja osittainen kilpailu myös, niin varmaan tulee näkymään. Ei se kaikkialla se kilpailu ole mitään kovin veristä. Mutta kyllä todennäköisesti isommissa asutuskeskuksissa tulee enemmän tarjontaa, erilaista tarjontaa just tähän tyyliin, mitä kuvasin. Ja silloin nämä on sellaisia asioita, että on hyvä suunnitella huolellisesti niitä asioita, mutta samanaikaisesti huolehtia, että se yksikkö tai organisaatio, että se on hyvässä suorituskunnossa, että se pärjää. Siis sinänsähän ei ole mitään väliä, onko joku asia valtion tai jonkun järjestön omistama vai kunnan omistava vai yksityisesti omistava. Se ei kerro sitä, että onko se hyvin toimiva vai huonosti toimiva. Että asioita voidaan pistää hyvään kuntoon erilaisissa organisaatioissa. Ja niitä, tässä on nyt pari vuotta hyvin aikaa tehdä ne viimeistelyt vielä. Joo, kiitos Anja hyvästä kommentista. Mä kyllä niin osaan niin yksityiskohtaisesti vastata. Ehkä mä sanoisin sillä tavalla, että kyllä mä näen, niin kuin, että tosiaan ensi vuosikymmenellä ja seuraavan vuosikymmenen aikana tulee olemaan suuria muutoksia muistakin kuin tästä sote-uudistuksesta
johtuvia muutoksia siihen, mitä me tehdään töitä ja minkälaisessa rakenteessa me tehdään töitä ja kaikki nämä. Ja ne kaikki muutokset ei tule olemaan helppoja. Ja se vaatii kyllä jonkunlaista niin kuin ennakkoluulotonta asennetta ja ehkä uskoakin siihen, että loppujen lopuksi niin kuin sitä kokonaisuudesta tulee muutosten kautta parempi, vaikka ne niin kuin yksittäiset muutokset voi vaikuttaa niin kuin haasteellisilta tai ongelmallisilta tai jopa tarpeettomilta. Nyt on yleisöstä tullut tänne semmoinen kysymys, joka liittyy tähän valtio-ohjaukseen tai valtion rooliin tässä ohjauksessa, tämä kommentti oikeastaan. Lainsäädännön ja asetusten lisäksi valtiovallan täytyy pitää myös rahoitusohjaus käsissään, eli ei missään tapauksessa verotusoikeutta maakunnille. Onko teillä tähän ohjausinstrumenttiin näkemyksiä? No, mä sen sillä tavalla, että tätä meidän nykyistä sote-mallia ehkä mun mielestä itse kun mä sitä katson, niin kyllä sitä voi nähdä myös siitä näkökulmasta, että siinä itse asiassa järjestämisvastuu on loppujen lopuksi valtiolla, jolla on myös se rahoitusvastuu ja valtio on delegoinut sitä järjestämisvastuuta osin sitten maakunnille. Ja siitä näkökulmasta niin kuin mun mielestä rahoitus ja järjestäminen olisi järkevää olla samoissa käsissä, että se valtion verorahoitus tällä järjestäminen on ok, mutta sitten jos haluttaisiin, että ihan aidosti maakunnilla niin kuin se järjestämisvastuu niin kuin laajasti, niin kyllä mä näkisin silloin, että meidän pitäisi siirtyä siihen maakuntien verorahoitukseen. Maakunnat itse vastaa sitä rahoituksesta. Näkisin sillä tavalla, että lähivuodet niin ne on joka tapauksessa siirtymävaihetta nykyisestä järjestelmästä tulevaan järjestelmään ja on hyvin mahdollista, että tässä tehdään erilaisia tarkennuksia, asetuksia ja lakeihin ja ehkä korjausliikkeitäkin, kun nähdään, miten tämä lähtee toteutumaan. Ja tässä siirtymävaiheessa varmastikin on niin, että se rahoitus tulee olla valtiorahoitteinen. Tässä on tietysti voi tietysti todeta niin, että meillä on porvarillinen hallitus, joka sosialisoi meidän terveydenhuollon nyt sitten, ja siinä sitten pienenä täkynä annetaan, että yksityislääkärikin voi toimia siinä sosialisoidussa, valtiollistetussa järjestelmässä. Mutta tosiasiassa tässä on sillä lailla, että kun yleensä tuolla Länsi-Euroopan muissa maissa kysytään, että what's your government says, mitä teidän hallitus sanoo, niin me ollaan tähän asti voitu sanoa, että ei niillä ole mitään sanomista, että me järjestetään alueella niin kuin me halutaan, niin tosiasiassa tässä nyt siirtymävaiheessa tapahtuu terveydenhuollon järjestelmän valtiollistaminen. Ja kun se valtiollistetaan, niin totta kai rahan pitää tulla sieltä. Mutta Suomessa on yli 1000-vuotiset perinteet, että asiat organisoidaan alueellisesti, ei välttämättä niin pienissä yksiköissä tietenkään kuin mitä nykyiset pienemmät kunnat ovat, mutta kyllä tämmöinen niin kuin Ruotsissa Landstinget tai meillä tämä maakuntahallinto, niin aidoimmillaan se olisi sillä tavalla, että se järjestäisi nämä nykyisin kunnalliset asiat hyvässä alueellisessa yhteistyössä ja olisi sitten yksi kunnallisvero, joka tulisi sinne maakuntaan. Nyt ongelma tässä valtion osoittamassa rahoituksessa on se, että meillä on erilaisella kustannuspohjalla olevia maakuntia ilman, että se kustannus rakenne välttämättä liittyy tarpeeseen tai siihen, että siellä sairastetaan. Toiset käyttää enemmän rahaa. Mitä tehdään lokakuussa, kun valtion osoittama raha alkaa loppua jossain maakunnassa? Tähän täytyy olla myös ratkaisut. Mä en osaa vielä sanoa, mitä siihen tehdään, mutta ei se niin voi olla, että toiset vaan tuhlaa ja toiset sitten kiristää entistä enemmän vyötä ja osallistuu muidenkin maakuntien rahoittamiseen sillä, että saavat entistä vähemmän. Maakuntavero, sillä ei voida kattaa kuitenkaan kovin suurta osaa sote-menoista kaiken kaikkiaan. Et joka tapauksessa tähän valtionrahoitusosuus jää aika suureksi, tai sitten meillä täytyy olla huomattavasti pienempi määrä näitä maakuntia. Mutta sitten kyllä varmaan seurauksena tästä valtion rahoituksesta tai rahoituksen keskittämisestä valtiolle on se, että se väistämättä tasa-arvoistaa palveluja, jos nyt on jossakin hyvin saatavilla ja toisaalla huonosti saatavilla, niin se muuttuu siihen keskelle. Tästä voi nähdä merkkejä nyt, kun näitä valmistelijoita kuuntelee. Ja tämä tarkoittaa sitä, että joissakin paikoissa saadaan lisää rahoitusta palvelujen järjestämiseen ja toisissa sitten vähemmän kuin aikaisemmin. Ja tähän
tämä nykyinen tilanne johtuu tietysti siitä, että kunnilla on täysi valta organisoida niitä niin kuin haluavat, kun minimitasosta pidetään huoli. Mä olen samaa mieltä, että varmaan siinä tulisi olemaan tämmöinen hybridimalli niin kuin nykyisinkin, että on kunnallisvero ja sitten on se valtion osuus, jonka kunnat saavat. Että eihän se, kunnat nytkään toimi pelkällä kunnallisvero. Joo, puolet tulee valtiolta, joo, näin suunnilleen. Juuri näin. Oliko sulla, Lauri, tähän käsi pystyssä? Niin, tuli mieleen tämä, että tämä kustannusten hallintaongelma, jonka Ari tuossa toi esille, mikä minusta on ihan aito se, että kun se maksaa ja joku muu, niin kuin maakunnan näkökulmasta, niin maksaa joku muu, niin kannattaa eri keinoja käyttää, että sitä rahaa sieltä maksajalta saa, ja se on tietysti budjetin ylittäminen on yksi tämmöinen hyvä keino siihen. Ja minkälaisia mekanismeja tässä on siihen, että maakunnat ei sitä korttia niin kuin rupea käyttämään, ja mitä mulla on, niin kuin esitetty, tai on esitetty, yksi on se, että tehdään se uhka, että se pikku maakunta sitten fuusioidaan kostoksi niin kuin isompaan maakuntaan. Mutta niin kuin Soininvaara Osmo hyvin toi terävästi jossain kirjoituksessa esille, että no miten sitten, että kun Uudenmaan maakunta tekee sen, että kostoksi sitten Päijät-Hämeen selliä tai jotakin semmoista, että se ei enää siinä toimia. Uusmaa muutenkin on, niin kuin voi ajatella, tämä too big to fail tyyppinen, että toimiko siinä ne kustannusten hallintamekanismit, mitä on kaavailtu tässä. Nyt siirrytään vähän eteenpäin. Tämä mielenkiintoinen keskustelu voisi jatkua pitkään, mutta seuraava kysymys, joka on listalla, on sellainen, että pitkäkestoinen muutosprosessi on alkamassa. Ja miten ratkaistaan maakunnan palvelurakenteen uudistaminen käytännössä? Esimerkiksi semmoinen maakunta, vaikka tämä Kanta-Häme tai Kymenlaakso tai Etelä-Savo tai Lappi, jossa on vahvoja alueellisia keskittymiä samaan tulevan maakunnan sisällä. Miten palvelurakenne olisi hyvä organisoida? Ja nyt tähän viisasten kiviä. Jos mä aloitan, kun Sirkka-Liisa Anttila ei ole paikalla, niin mä aloitan kehumalla Forssaa. Mutta kerron sen verran, että Kanta-Hämeessä nykyisellä, meillä oli aikaisemmin täällä, tämä oli Hämeenlinnan seutu, Riihimäen seutu ja Forssan seutu, ja nämä oli hyvin tällainen, sanoisiko itse riittoisia, mutta kyllä tässä erikoissairaanhoito on nyt pitkälle viety sillä tavalla, että keskussairaala eli sairaanhoitopiiri organisoi asiat ja toimintaa on näillä kolmella paikkakunnalla. Forssan hyvinvointikuntayhtymä, siinä on kolme kovan luokan hyvää asiaa, mitkä siellä on historiallisia. Ne ei ole ne, mitä yleensä tuodaan julkisuuteen, että miten Forssan seutu järjesti asiat hyvin. Siellä oli hyvä johtaja, tohtori Puro. Sitten oli erittäin kokeneet terveyskeskuslääkärit. Ja hyvän johtajan ansiosta erittäin kokeneet terveyskeskuslääkärit saivat käyttää juohevasti sairaalan erikoislääkäreiden konsultaatioita. Ja tämä teki Forssan systeemistä erittäin hyvin toiman. Se on sitten tämän toiminnan kannalta on sekundaarista, miten kunnat siirsi rahaa ja näin poispäin. Mutta tietysti hallintoihmiset puhuu enemmän siitä puolesta. Mutta miten sitten jatkossa, eli nykyään Kanta-Häme ei ole sillä tavalla polarisoitunut, vaikka totta kai kunnallispoliitikkojen pitää välillä irtiottoja tehdä erilaisissa asioissa, mutta ainoa, millä voi maakunta mennä eteenpäin sairaalapuolella, on akuuttisairaalatoiminta. Ja ei esimerkiksi yhteen tuommoiseen 200 000 asukkaan tai pienempään maakuntaan ei mahdu kahta todellista akuuttisairaalaa. Että meillä on Uusimaa, niin siellä nyt sitten pystyy olemaan Meilahteen ja Jorvia ja sitten Peijakasta ja on sitten Hyvinkäätä. On isommalla väestöllä pystyy olemaan muutamia, mutta tuommoinen keskiverto maakunta, niin se on se akuutti sairaala. Siinä itse asiassa tarvii olla niin monta erikoisalaa, että jos niitä erikoisaloja ruvetaan, niitä tekijöitä ruvetaan hajauttaa kovin moneen paikkaan, niin se on mahdollista siten, että heillä kaikilla on sitten päivystysvelvollisuus siinä akuuttisairaalassa. Ja mun mielestä kaiken kaikkiaan, kun ostetaan yksityisiltä, ostetaan julkisilta, keneltä ostetaankaan erilaisia palveluja, niin jos puhutaan sairaala-erikoisaloista, niin silloin kun on päivystävät erikoisalat, niin semmoinen hyvä lähtökohta olisi, että ostetaan vain sellaisilta henkilöiltä tai sellaisilta yrityksiltä,
jotka pystyvät osallistumaan siihen maakunnalliseen päivystysrenkaaseen, päivystysverkkoon. Jos on hyvä, mutta huono päivystäjä, niin siltä ei sitten ostettaisi. Eli semmoinen yhteisvastuu pitäisi olla ihan riippumatta siitä, että onko jonkun järjestön organisaatiossa tai yksityisellä tai julkisella. Tarkoittaako tuo jotenkin verkostomaista sairaalaa? Joo, ja se tarkoittaa sitä, että vaikka tässä on niin kuin sanottu erilaisia tapoja järjestää, niin ei nähtäisi niitä pelkästään kilpailijoina, vaan nimenomaan yhteistyötahoina. Mutta se, että jos mennään ostamaan palveluja, siis ajanvarauspalveluja, osa sieltä, toinen täältä, niin yhtäkkiä huomataan, että se porukka, jonka pitäisi huolehtia siitä 24/7 toiminnasta, niin se on huvennut niin pieneen, että ei enää pystytä tuottamaan niitä yöaikaisia viikonloppu- ja iltapalveluita, akuuttipalveluita. Se ei ole pelkkää päivystystä, vaan päivystyskirurgia, sisätaudit, kardiologia, kaikki tämän tyyppinen. Joo, kansallisen tason ikään kuin terveyspolitiikan näkökulmasta voi sanoa, että tämä on erittäin helppo kysymys, helppo ratkaisu, että maakunnat hoitaa 20-luvulla. Ei siinä ole mitään probleemia. No, mutta oikeastaan se, mä näen, että miten ne maakunnat sen hoitaa? Maakunnat sen päättää. Päättäkö itse? Mutta joo, niin kuin se kysymys, että miten maakunnat sen hoitaa, niin se on varmaan 20-luvun niitä isoja kysymyksiä. Ja varmaan voin kuvitella, että ne prosessit on vuosien pituisia, millä tätä palveluverkkoa aletaan uudistamaan. Ne hyödyt, mitä sote-uudistuksessa kustannustehokkuushyödyt niin kuin haetaan, niin kyllä se tietysti totta kai se vaatii sitä, että niitä tullaan uudistamaan, näitä tuotantorakenteita. Ja ehkä mä voisin, vaikka en ole niin kuin tämmöisen sairaalapalvelujen tuotannon asiantuntija, niin kuin Ari, että siinä olisi ehkä tämä viisasta sanoa muuta kuin, että yksi ajatus voisi olla, että voisiko niin kuin ne alueen sairaalat vähän erikoistua eri asioihin ja kasvattaa jonkunlaista erityisosaamisaluetta jostakin muusta asiasta, ettei niin kuin tehdä päällekkäistä toimintaa, vaan toisiaan täydentävää toimintaa. Mutta isoja kysymyksiä, ja varmasti digitalisaatio on myös sellainen megatrendi, joka tulee muuttamaan tätä palvelun tuotantorakenteitakin pidemmällä aikavälillä. Tuolla on kysymys nyt yleisöllä tuolla noin keskivaiheella, minusta katsoen oikeassa reunassa. Tuolla. Joo, Komulaisen Pekka, Hämeenlän kaupunki, terveyspalvelut on ollut sekä yksityisellä että julkisella puolella melkein yhtä pitkän ajan, 6 vuotta julkisella puolella täällä kaupungin perusterveydenhuollossa. Ja kysymykseen 3 liittyen tämmöinen niin kuin pari huomio, että itse kyllä olen sillä lailla tunnustaudun markkinauskovaiseksi, että uskon siihen, että se kilpailu tuottaa paremman lopputuloksen kuin nytten tämä lähtökohta on ollut, ja että se on jonkunnäköinen optimaalinen kompo löytyy, jossa on hyvin hyvässä tikissä oleva julkinen sektori, joka on se ensiviulun soittaja siinä maakunnassa, ja sitten siellä on hyviä kirittäjiä, sitten muutamia kappaleita, ja sitten on siitä aatteellisesta puolesta hoitava, välittävä 3. sektori, ja näillä kombinaatioilla saadaan sitten hyvin toimivat markkinat, mutta jos mietitään tätä muutosprosessia, niin itse olen havainnut sen, että ensinnäkin kun puhutaan valinnanvapaudesta, niin voitaisiin puhua ihan rehellisesti siitä askeleesta markkinalähtöiseen toimintaan, että tiedettäisiin, että myös tästä asiasta on kysymys. Ja kun tähän liittyy, niin semmoinen havainto, että kun tulee julkiselta puolelta, niin mehän lähdetään ihan täysin vastakkaisista strategioista liikkeelle suhteessa yksityisiin toimijoihin, että kun ollaan 5-6 vuotta toimittu julkisella puolella nollabudjetoilla ja alenevan rahankäytön kanssa, ja sitten tiedän, että yksityisellä puolella se on täsmälleen päinvastoin, siellä lähdetään kasvustrategialla liikkeelle. Ja tähän liittyy esimerkiksi tämmöinen havainto, että markkinoille rynnii markkinoiden asiantuntijoita, pankki- ja alavakuutusyhtiöt, jotka niin kuin äärimmäisellä kiinnostuksella katsoo tätä toimialaa ja
järjestelee omia rakenteitaan. Ja tähän liittyen, kun katson näitä muutosprosesseja, niin ainakin julkisella puolella tämä tulee olemaan pitkä oppitie kuljettavana, kun me olemme todellakin oppineet 5-6 vuotta ihan pelkkää säästämistä, ja sitä kautta selittyy hyvin moni asia, esimerkiksi joku kätilöopisto, että miksi se niin kuin homehtu pystyy. Oltiin vuosi toisensa perään säästetty, ja me ollaan kyllä täällä Hämeenlinnassakin siihen totuttu aika pitkälle, vaikka todella hienosti näitä terveyspalveluja täällä tuotetaankin. Mutta mitä ajatuksia tämmöinen teissä herättää? No niin, olkaapa hyvä, että panelistit, ihan lyhyt kierros, jos... No mä oon samaa mieltä siitä, että tämä tilanne, mistä lähdetään, jos pitäisi parissa vuodessa trimmata nämä asiat, niin se on aika lailla erilainen. Toisaalta kyllähän siellä avoimella sektorilla, pörssiyritykset ja muut, niin kyllähän siellä kolhuja tulee, jos tappiota tulee, niin se näkyy siellä osakekurssissa, mutta pääomasijoittajat niin näyttää luottavan, että tässä on avautumassa uutta bisnestä, ja siinä mielessä ollaan erilaisessa lähtökohdassa. Mä en ole yleensäkään kovin vakuuttunut siitä, että silloin kun lähdetään kohentamaan laatua, niin samassa lauseessa tai samassa virkkeessä pitäisi olla sana säästäminen. Eli silloin, jos halutaan kohentaa laatua, niin silloin kohennetaan laatua. Ja usein siinä alkuvaiheessa kuluu vähän enemmän rahaa. Ja jos tulee säästöä, niin ne tulee sitten pitemmällä tähtäimellä. Okei. Ja tämä on yksi tämmöinen dilemma. Juu. Lauri, ole hyvä, jos nyt nopea kommentti. Mennään vielä yksi kysymys tässä. Joo, ihan lyhyesti mä sen kommentoin, että varmasti nämä tämmöisten niin kuin markkinoiden luominen, mitä tässä sote-keskukselle tehdään, jossa julkinen ja yksityinen toimii, niin varmasti se vaatii niin kuin toimintakäytäntöjen muutoksia molemmilla niin kuin sektoreilla nykyisestään. Meillä alkaa aika käymään vähin, mutta otan yhden kysymyksen, ja se on tuo kuudes. Uudistuksesta ei tainnut tulla... tai taida tulla, sitä ei vielä tullut, mutta kun se on tulossa, niin sitä ei tule ehkä täydellistä. Mikä on sellaista, mitä pitäisi siitä heti ruveta korjaamaan, kun on päästy sen uudistuksen kanssa liikkeelle? Jos mä aloitan, niin mä sanoisin, että nämä säännöt, systeemit, jotka tätä sote-keskusmarkkinoita säätelee, mä luulen, että niitä pitää ehkä jo ennen kuin se koko voimallaan niin kun lähtee nämä sote-keskusmarkkinat toimimaan, niin niitä vielä viritellä vähän sen. Ja se on ihan loogistakin, kun meillä on näitä pilotteja käynnistynyt ja käynnistymässä lisää, niin niiden pohjalta sitten sitä, näitä periaatteita sääntöjä viritellä. Esimerkiksi korvauskuvioita ja muuta näitä. Mä oon hyvin samoilla linjoilla, eli silloin kun tämä muutos lähtee tapahtumaan, niin siinä ei riitä, että katsotaan, miten ensimmäinen vuosi on mennyt, vaan siinä pitää olla hyvin ajantasalla herkkä ote, että mitä tapahtuu tämän maakuntien rahoituksen, jos siellä alkaa näyttää siltä, että raha ei riitä 10 maakunnassa tai muuta, niin mitä sen kanssa tehdään. Ja sitten tämä, että jos siellä alkaa perusterveydenhuollon kilpailu mennä siihen pisteeseen, että tulee joukkosiirtymisiä, jotka on täysin hallitsemattomia, niin pitääkö sitä siirtymävaiheessa säädellä jollakin tavalla. Nämä kaksi asiaa on ensimmäiset, mitkä mulle tulee mieleen. Rahoituksen riittävyys ja kilpailun tarkkailu ja mahdollinen kontrolloiminen, sääntely. Onko yleisöllä vielä kysymyksiä tai ehdotuksia, mitä tässä nyt tarvitsisi ensimmäisenä ruveta? Siinä on aika paljon kenties, mutta ihan muutama voitaisiin ottaa vielä tähän. Meillä nimittäin aika käy vähiin. Mä olen ihan varma, että teillä on. No niin, alkakaapas nyt esittää kysymyksiä tai ehdotuksia, mitä pitäisi korjata ensiksi, ihan ekaksi. Tarja Tinkula Etelä-Pohjanmaalta. Tietojärjestelmät. Mä uskon, että tuli hallintomalli nyt mikä hyvänsä ja osaajat liikkuu sitten mihinkä nyt sitten vetovoimaa riittää, niin jotenkin tuntuu, että tämä tietojärjestelmät niin kuin ei tällä hetkellä pysy tässä muutoksessa mukana, että se olisi. Ja nyt jo jotenkin ajattelisin, että tietosuojalakia voitaisiin muuttaa niin, että aidosti sosiaalipuolen ja terveyspuolen tietoja voitaisiin yhdessä lukea. Toissijainen laki, sitä minäkin odotan, tai me tietysti kaikki odotellaan, jotka tässä tämän soten
tietopohjien kanssa ollaan tekemisissä. Eduskunnassa on tulossa toivon mukaan pian. Olisiko muita? Tämä oli hyvä tämä tietopohjakysymys. Ensimmäinen korjattava asia. Muita korjattavia asioita vielä otetaan kaksi ehdotusta. Sitten me siirrytään eteenpäin. Onko tänne tullut? Tsekata vielä tämä media. Täällä ei ole. En ainakaan nopeasti huomaa. No, siinä tapauksessa uskotaan, että nämä on ne kiireellisimmät. Ja kiitoksia Ari ja Lauri. Ole hyvä, joo. Tuossa kun mun esittelyssä mainittiin, että teen lauluja, sävellejä, sanotaan ja teen myös runoja, tankarunoja, niin mä ajattelin, että puheenjohtaja saattaa kysyä, ja kun ei kysy, niin lausunpa ilman kysymystä. Voisitko esittää yhden tankarunon meille? Toissa päivänä, kun tein veroilmoitusta, niin ajattelin, että tässä varmaan on hyvä lausua yksi tankaruna. Tankahan on japanilainen perinne, jossa on tavuja 5, 7, 5, 7, 7. Eli se on 5 riviä suomeksi, niin 5, 7, 5, 7, 7. Ei tarvitse laskea, nämä on oikein tässä. Jaksanko vielä katsella pienen hetken muutosten virtaa? Veden pinta häikäisee. Yhä laulavat linnut. Nyt pyydän, tämä keskustelu, tämä sote-keskustelu ei varmaan tullut tänään eilen, eikä tänä keväänäkään, eikä vielä tänä kesänä, eikä tänä vuonnakaan vielä valmiiksi, vaan tätä jatketaan. Ja mä olen ihan varma, että tätä jatketaan vielä vuoden kuluttua Oulussa. Pyydän, TerveSos on vuoden kuluttua Oulussa. Me voimme nyt jo kutsua itsemme sinne, eikö niin, mutta pyydämme tänne lavalle kehittämisjohtaja Sirkka-Liisa Ollin, ja hän kertoo Oulun valmistautumisesta ensi vuoden TerveSos-tapahtumaan. Ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja ja juhlaväki. Tähän loppuun on hieno tilaisuus vielä salissa oleville teille kaikille antaa suora kutsu saapua ensi vuonna Ouluun, eli siinä ihan toukokuun lopussa Oulun kaupunki on saanut kunnian yhdessä Pohjois-Pohjanmaan sairaanhoitopiirin kanssa järjestää nämä seuraavat TerveSos-messut. Aihehan ei vielä tietystikään voi olla tiedossa, se valmistellaan tässä yhteistyössä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen kanssa. Ja tietysti me sieltä alueelta olemme joitakin teemoja ajatelleet, mitkä voisivat sopia tähän aikaan ja siihen ehkä siihen myös osaamiseen ja tekemiseen, mitä meillä siellä Pohjois-Pohjanmaalla ja Oulussa tällä hetkellä tässä teemassa tapahtuu. Meillä on sellainen yhdessä tekemisen kulttuuri siellä hyvin pitkälle ollut ja on edelleen, eli Pohjois-Pohjanmaahan muodostuu 30 kunnasta, joista pienin on Hailuodon kunta, noin 1000 asukasta, ja Oulun kaupunki maakunnan keskuskaupunkina, niin meidän asukasluku on tällä hetkellä hieman yli 2000 asukasta. Eli vaihtelua on, ja meidän maakunnan valmistelu tietenkin, valmistelussa tämä haastaa niin virkajohtoa kuin sitten poliittista johtoa, mutta hyvässä yhteistyössä siellä on menty eteenpäin. Ja tietenkin me toivotaan, että ne asiat, mitä tässä näinä päivinä on käsitelty menevät eteenpäin sillä lailla, että sitten ensin keväänä ollaan jo siinä tilanteessa, että uudet maakunnat ovat syntyneet ja ollaan jo hyvin pitkälle lähestytään sitä H-hetkeä, kun palveluiden järjestäminen siirtyy sitten uusille maakunnille. Ja näistä teemoista varmaan siellä Oulussakin sitten jatketaan. No ehkä jotakin siitä, mitä meillä on sellaisia suuria asioita siellä menossa yhteistyössä, niin meillähän on tämmöinen tulevaisuuden sairaala 2030 -hanke, jota Pohjois-Pohjanmaan sairaanhoitopiiri vetää, eli meihän ollaan yliopistosairaalamaakunta ja siellä on varmasti mielenkiintoisia asioita mistä voisi sitten osin ohjelmaa myös rakentaa. Sitten meillä on myös siellä tämmöinen hyvin monimuotoinen yhteistyön kulttuuri, yhteistyö, julkinen sektori,
yhteistyössä yliopistojen kanssa, kolmannen sektorin ja alueen yritysten kanssa siten, että siihen on vahvasti osallistettu meidän käyttäjäasiakkaat ja sitten myös potilaat, niin muun muassa tässä digitaalisen maailman kehitystyössä teknologiassa, niin siellä on aika mielenkiintoista tällaista ekosysteemikulttuuria viety eteenpäin. Ja meillä on tämmöiset Health Labsit, Oulu Health Labs muun muassa, missä on testataan kotiin annettavaa teknologiaa ja sitten myös sairaalateknologiaa ja asiakkaat ovat meillä siellä kehityskumppaneina. Eli ehkä tällaisia teemoja me jätämme virittymään mieleen, että mitä me tässä olemme miettineet jo tässä vaiheessa. Ja ehkä sitten sellainen tärkeä näkökulma, varsinkin tällaisessa maakunnassa, jossa on näin runsaslukuisesti kuntia, on se, että me emme unohda tässä sosiaali- ja terveydenhuollon ja koko maakunnan muutostilanteessa, kuinka tärkeää on hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen teemassa tehdä yhteistyötä edelleen kuntien kanssa, ehkä vielä korostuneemminkin. Tämä on sellainen teema, mikä täytyy kantaa läpi koko tämän muutoksen, ja jotta tämmöistä erkaantumista sitten kuntien ja maakuntien roolissa ei pääsisi tapahtumaan, koska muistetaan, että asukkaat on meidän yhteisiä. No sitten Oulun kaupungista pari sanaa tapahtumakaupunkina. Mehän olemme tällainen pohjoisen keskus. Me sanomme mielellään myös, että jopa pohjoisen Euroopan keskus. Emme tässä ole turhan vaatimattomia. Olemme sivistys- ja kulttuurikaupunki, kaupan ja talouden keskus tuolla pohjoisessa, logistiikan ja myös tänä päivänä hyvin tämmöinen elämyskeskus. Ja jos ajatellaan tällaisia tapahtumia, niin kuin täälläkin on eletty nämä päivät ja taisi olla 1500 osallistujaa, niin Oulu myös luo hienot puitteet, niin kuin Hämeenlinnassa on ollut todella hienot puitteet, ja kiitos siitä myös päivien järjestäjille ja isäntäkaupungille, niin pyrimme totta kai luomaan viihtyisän tapahtuman sitten ensi vuonna. Ja lopuksi tässä vielä toivottaisin tosiaankin tervetulleeksi teidät kaikki ensi vuonna sinne Ouluun ja Terveyden ja hyvinvointilaitokselle erityinen kiitos siitä, että saimme mahdollisuuden tulla isäntäkaupungissa. Minun piti oikein googlettaa, että milloinhan me viimeksi olemme olleet, ja 2007 on ollut Oulussa edellisen kerran. Ja ajatelkaa, mitä teemoja silloin puhuttiin. Silloin on puhuttu paras lainsäädännöstä. Silloin on mietitty, että lähteeköhän asiakkaat kupongilla soppailemaan. Tilaaja- ja tuottajamalli on ollut hyvin keskeisessä tilanteessa silloin, liittyen myös siihen, että Oulun kaupungissa tilaaja- ja tuottajamalli oli silloin syntyvaiheessa. Ja 12 vuottahan siitä on mennyt kohta, mutta sekään työ ei ole mennyt hukkaan, koska sillä rakennetaan hyvin paljon. Me olemme huomanneet, että hyvin paljon niitä oppeja, mitä virheineen ja erheineen, mutta myös hyvine asioineen, niin pystytään käyttämään tässä jatkovalmistelussa. Ja näillä sanoilla kiitos luottamuksesta, Terveyden ja hyvinvoinnin laitos, ja tervetuloa teille kaikille runsaslukuisesti sitten Ouluun. Ja olemme sopineet Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen kanssa, että Oulussa paistaa vähintään yhtä kauniisti aurinko sitten ensi vuonna, niin kuin näillä päivillä on tapana olla. Kiitos.